Terve, mun nimi on Arttu Hänen. Mä oon yrittäjä, toimitusjohtaja SuperApp-nimisessä mobiilisovelluskehitystalossa. Meillä on noin 25 hengen porukka ja me tarjotaan meidän asiakkaille räätälöity mobiilisovellus kiinteällä kuukausimaksulla ilman etukäteismaksua. Eli Application as a Service ensimmäisenä Suomessa ja luultavasti koko Euroopassa. Tällä videolla mä vastaan 3 kysymykseen, joiden mä toivon auttavan teidän uravalintaan ja teidän opiskelupäätösten osalta. Ensimmäisenä kysymyksenä on, että mitkä ovat olleet tärkeimmät oppimasi asiat Tutalta työelämässä? Tähän mulla on 3 tärkeintä asiaa. Ensimmäisenä niistä on ongelmanratkaisu. Aika iso osa ainakin mun duunipäivää menee erilaisten ongelmien ratkaisemisessa, mutta on tärkeää huomata, että aina ongelmat ei ole negatiivisia. Aika usein nämä niin sanotut ongelmat on myös uusien juttujen käyttöönottoja tai uusien asioiden keksiminen, toteuttamista tai jotain muuta siistiä hommaa, että aina ongelmat yritysmaailmassa ei ole pelkästään negatiivisia asioita. Toinen merkittävä asia, mikä korostaisin, on prosessien merkitys. Koska kaikilla on aika paljon hauskempaa ja helpompaa, jos prosessit on kunnossa. Siksi mä oon itse tosi paljon aina panostanut niihin. Sekä johtajana pyrkinyt tekemään yritykselle tai tiimille mahdollisimman hyvät prosessit, että myös silloin, kun työskentelin myyjänä, jolloin mä pyrin, että mun omat prosessit on viimeisen päälle, jotta kaikki toimii mahdollisimman hyvin. Ja on tärkeää ymmärtää, että prosesseja on erilaisia. On semmoisia byrokraattisia, saksalaistyylisiä, kankeita prosesseja, ja sitten on taas toisaalta ketteriä, nopeita ja toimintaa helpottavia prosesseja. Kolmantena merkittävänä oppimisen oppiminen. Mä en ole vielä ollut elämäni aikana semmoisessa työelämän tehtävässä, jossa pystyisi pärjäämään pelkillä kouluoppeilla. Kaikissa duuneissa on jo joutunut tai päässyt heti alkuun oppimaan tosi paljon uutta. Ja käytännössä sen jälkeen, kun on alkuoppimisen tehnyt, niin sitten oppiminen on vain jatkunut. Se, että osaatte oppia nopeasti, auttaa todella paljon työelämässä. Toisena kysymyksenä oli, että mitä koet tutalaisen vahvuuksiksi IT-sektorilla? Mun mielestä se, että tutalaisilla on yleensä aika vahva liiketoimintaymmärrys ja ymmärrys yritysten eri prosesseista, niin se auttaa todella paljon, on se sitten kyseessä myynti, konsultointi tai sitten koodaaminen. Mutta sitten on huomannut myös, että ohjelmistoyrityksen johtamisessa tutatausta on erinomainen siihen. Muutaman esimerkkinä voidaan nostaa vaikka Vincit tai M-Files, joissa molemmilla on tuotantotalouden diplomi-insinööri johtajana ja 2 erittäin menestyvää yritystä. Kolmas kysymys on, että miten valitsin opintojen jälkeen, mihinkä mä menin töihin. Kysymys jatkuu, että vaihtoehtoja on niin paljon, joten miten päädyit juuri nykyiseen paikkaan? Millainen ajatusprosessi oli takana? Mulla itsellä tämä meni vähän eri lailla. Eli mä olin opiskelujen aikana yrittäjänä ja sitten maisterivaiheen ensimmäisenä vuonna M-Files rekrysi minut. Mä tämän jälkeen sitten päädyin jättämään oman yritystoiminnan ja siitä alkoi mun ura M-Filesilla ja kun mä valmistuin maisterivaiheen jälkeen, niin oli erittäin luonteva paikka jatkaa töitä M-Filesilla 6,5 vuotta, kunnes sitten viime vuonna SuperAppin perustajat saivat mut lähtemään yrittäjäksi heidän kanssaan. Se oli huomattavasti isompi valinta kuin tämä valmistumisen jälkeinen työpaikka. Koska mä olin saanut pari vuotta aikaisemmin M-Filesilla director-tason positio ja muutenkin tulevaisuus näytti tosi hyvältä sillä M-Filesilla. Mutta lopulta se tämmöisen pienemmän yrityksen dynaamisuus ja mahdollisuus tehdä firmasta just sellainen kuin itse haluaa, niin johti siihen, että mä päädin lähtemään SuperAppille yrittäjäksi. Mä toivon, että tästä videosta on teille apua. Ja jos teillä herää mitään kysymyksiä, niin olkaa toki muuhun yhteydessä, niin jutellaan lisää.